Valot pelittää. Takavalo pelittää vähän, että videolla näkyy huonosti, mutta vilkku vilkuttaa. Toiseen suuntaan. Joo. Pitkät. Eiku, oho, niin näin. Joo. Ei oo tosiaan ajettu vähän aikaa paljon, mutta tänään ajettu. Kyllä aika hyvin. Aika osaa. No, se maailman paras ajaja. Joo, nyt alkaa olla semmonen 60 kilsaa ajettu ja hyvinhän tänä pääsee. Ei muuta kuin siinä se nyt taas olisi. Viimeistä kertaa videolla ennen myyntiin laittoa. Ja uusimmat osat on nyt peili ja kahvasuojat. En muista onko aikaisemmilla videoilla. Nyt ei tosiaan viikkoa pari ajettu. Viikkoa ei varmaan ajettu. Katsotaan, että pensana auki. Ryppyä päällä. Vileks lähtee käyntiin. Ja se häkä. Uudet renkaat, valoa, sisuskaluja jonkin verran, kaikki katteet, paitsi tuo ja valolasku. Mittarissa on 168 kilsaa, ei pidä paikkaansa. Tarkkaa tietoa ei oo, mutta siitä vähän tässä tarkemmin. Tältä tää on kuulostanut sen viimeiset kohta 20 vuotta, mitä minä muistan, mitä tää on minulla ollut ja näyttänyt. Toki nythän se on vähän uudempi ilmeen, kun vähän uutta osaa. Pohjapanssaria löytyy. Ainut mikä on vähän huonolla hapella on jalka. Ja tuossa on vähän maasta. Jalka on vähän lenksu. Ei oo palautusjousta. On hitsaamalla korjattu.
takavalo tosiaan välkkyy videolla, mutta se palaa ihan normaalisti. Siitä hyvä pyörä halpalla.